Arvoisat arjen turvaajat, vaikka minä aina vahingossa kirjoitan tänäänkin vuonna kirjoitin paperin, että arjen sankarit, mutta ette kai te siitäkään pahastu. Oli itse asiassa jalat alta pois tunnelma, kun mainitsitte tuon kissan. Nimittäin kaikenlaista johtamista tässä on yritetty, mutta siperialaisen metsäkissan johtaminen on kyllä vielä oppimatta. Näytin tuossa eturivissä, niin kuin yleensä näytetään lastenlasten kuvia, niin mä en toistaiseksi heidät säästänyt siltä, mutta mä näytin kissaa nukkumassa kylpyhuoneen lavuaaressa. Mä yhtenä aamuna heräsin siihen, että mekin oli päättänyt tällä kertaa siirtyä lavuaariin nukkumaan. Ja hän oli syvästi loukkaantunut tilanteesta, kun siirrettiin hänet sitten vähän kauemmaksi siitä. Eli kiitos kissa, kotiutuu täyttä päätä ja mekin yritetään pysyä tahdissa mukana. Mutta se johtaminen, tämän päivän aiheet, niin on keskittyneet johtamiseen ja se on kyllä yhtä lailla asia, tärkeä asia niin yksityisellä kuin julkisellakin sektorilla. Ja julkisella sektorilla se on vielä ihan omanlaisensa. Mutta se, mitä mä nyt olen näiden vuosikymmenen aikana oppinut, niin on se, että työelämässä tarvitaan sekä kumppanuutta että johtajuutta. Ja niissä kummassakin tarvitaan sekä tahtoa että osaamista. Ja useimmilla työpaikoilla, kun on eri-ikäisiä ihmisiä onneksi, niin he ovat sitten käyneet koulunsa ja oppimisensa hyvinkin erilaisina aikoina. Yhteiskuntamme on sijoittanut hyvin paljon koulutukseen. Ja sen vuoksi on hyvin luonnollista, että nuorempien työntekijöiden koulutus on yleensä parempi kuin mitä vanhemmat työntekijät ovat aikanaan saaneet. Ja sen eron kyllä sitten näkee. Toisaalta kokeneet työntekijät ovat oppineet työstään paljon sellaista, jota ei oppikirjoista löydy. Josta on vain viitteitä, mutta jota ei löydy. Työntekijänsä opettaa vielä tänäkin päivänä. Ja osa tästä käytännön tiedosta on lisäksi sellaisista tilanteista, joita ei onneksi tapahdu päivittäin. Ja näin ollen sitä niin kuin unohdetaan kertoakin näille työhön tulijoille, että minkälaisia tilanteita voi tulla. Ja niitä vanhoitakin työntekijöitä, kun ohjaavat, niin ei tule niin kuin mieleen. Ja se osaaminen se väistyy sellaiseksi hiljaiseksi tiedoksi, joka vasta tarvittaessa nousee esille. Tästä niin kuin se johtopäätös on tavallaan se, että me kaikki opimme toinen toisiltamme ja me kaikki tarvitsemme jatkuvasti tietojen päivitystä. Minä toivon, että tämän päivän aikana te olette löytäneet myöskin johtamisessa ja se johtamisessa oppimisen iloon. Ihmiset ja yhteiskunta muuttuvat, samoin käsitys ihmisoikeuksista ja ihmisyydestä. Tämän päivän demokraattisessa yhteiskunnassa useimmat ihmiset ovat jo oppineet pitämään itsestään selvänä, että heitä on kohdeltava niin kotona kuin koulussa tai työpaikoillakin niin asiallisesti ja arvostavasti. Hyvä johtaja tekee näin itse, mutta pyrkii huolehtimaan myöskin siitä, että samanlainen käyttäytymis- ja johtamiskulttuuri säilyy kautta linjan. Ja sen näkeminen onkin usein aika vaikeaa. Näin ollen uuden johtajan, joka haluaa hyvässä mielessä muuttaa johtamiskulttuuria, niin on vaikea niin kuin tietää, että miten se sitten menee sitten seuraavissa kerroksissa. Ja silloin voi tulla hyvin useammanlaista johtamista työpaikoille. Ja siinä sitten voi, niin kuin täälläkin on tänään varmaan tullut esille ainakin noista sloganeista, niin voi olla niin, että vastuut menee vähän vinksin vonksin. Tämä tiukka taloustilanne, mikä meillä on, niin, ja saman aikaan tapahtuvat hallinnolliset uudistukset, joista saa lukea pelkein päivittäin, niin ne nyt ei helpota tilannetta. Ihmisten huoli omasta tai läheistensä työstä ja turvallisuudesta saattaa kiristää ilmapiiriä. Silloin yhdessä sen arvioiminen, mikä työssä on tärkeintä, ensiarvoisinta, niin se voi helpottaa tilannetta. Me kaikki tarvitsemme myös palautetta, oman työmme asiallista huomaamista. Suomalaisten vanha synti olla kovin säästeliäs kiitoksissa on aiheellista korjata. Vaikka väitetäänkin, että vain kissa elää kiitoksella, niin usko kuitenkin reilun tunnustuksen saavan päivän paistamaan myöskin työpaikoilla. Ja tässä mielessä vielä lopuksi niin sydämelliset kiitokset siitä, että tämä arjen turvaaja, tai niin kuin minä sitä aina sanon, arjen sankarit perinne jatkuu. Ja mä olen varma, että se myöskin omalta osaltaan tekee paremman arjen.
Kiitos siitä, että saan olla jatkuvasti mukana, vaikka ympäripyöreistä vuosista, joista silloin oli kyse, kun tämä perustettiin, niin alkaa olla hämmästyttävän kauan aikaa. Kiitos kaikille. Joo, voin. Kysymyksiä, mutta tämä mahdollisuus tässä tarjoutuu johtamiseen liittyviä nimenomaisesti. Huomaan, Tero, presidentti, tätä ei ollut siis sovittu. Joo, mä huomaan sen ja mä tässä huomasin katsoa tuohon kakkosriviin ja sanoin, että jos toi kaupunginvaltuutettu Arajärvi kuitenkin hillitsi sitten se. Pidättelee koko ajan tuolla. No ei se, tosin Pentti jää, jos tässä mennään tähän perhepiiriin, niin Pentti jää nyt tänä iltana kissan kanssa kahden, koska mä lähden Intiaan, mutta mä oon ihan varma, että ei ne sitä kumpikaan pahemmin villiin. Se on. Mutta, joo, saat toki. Teillä on kokemusta monenlaista työyhteisöistä oman uran aikana. Sitten huomaatte, että me olen aikoinaan Nykkäsen kanssa opittu tuntemaan sosiaali- ja terveysministeriössä, niin ehkä mä en ota sitä esimerkiksi. Sitä on jo 40 vuotta. Mutta mä sanoisin, että ne on hyvin erilaisia paikkoja. Minähän tulen niin kuin varsin pitkällä työkokemuksella ammattiyhdistysliikkeen piiristä. Ja se voi olla monelle teistä, siis se on kuntapuolella, mutta ehkä hiukan, mutta myöskin ainakin kansalaisjärjestöjen puolella hyvin tuttu tilanne. Silloin kun ollaan niin kuin puoliksi aatteesta mukana sillä tavalla, että monet tekee sitä palkatta, niin vaatimukset sitten semmoisia kohtaa, jotka saa siitä ihan palkkaa tai palkkiota, niin ne kasvaa usein aika tavalla, joskus vähän kohtuuttomastikin. Ja silloin niin kuin sellaiset ongelmat, mitä muissa työpaikoissa, vaikkapa yksityisellä sektorilla, niin tulisi korjattua ajoissa. Niin sitä niin kuin vaan nieleskellä ajatellaan, että pitävät kiittämättömänä, kun ei tästä puhuta, kun ne kerran toiset tekee sitä vielä vapaa-aikanaankin. Ja silloin siinä menee työaika ja vapaa-aika ihan onnellisesti sekaisin. Joutuu niin kuin aika lähellä vöönnistä olemaan koko ajan ja sitten tosiaan niin asiat saattaa patoutua. Sitten on tietysti toinen asia se, että sitten kun on taas niin kuin, mä olen ollut sosiaaliministerinä ja oikeusministerinä ja ulkoministerinä ennen presidenttikautta, niin siinä näki hyvin sen, että sosiaalipuolella kaikki tiesi, että mä olen sosiaalitäti, että niin kuin tavallaan yhdisti heti. Sitten oikeusministeriössä ei ole mikään salaisuus, että yksi juristi niin ainakin yrittää ymmärtää toista. Ja sitten kun menin ulkoministeriin, niin sitten otin niin kuin vähän hämmästyksen yhdessä, että nainen ja eikä se ole meidän kanssa paljon ollut tekemisissä, kun mä olin ollut vain kansalaisjärjestöpuolilla. Niin siinä on kaikissa niin kuin oma haasteensa. Ensimmäisessä niin se, että samaistuuko liikaa ja toisessa se, että alkaako liikaa juristiksi ja sitten kolmannessa se, että saavuttaa sen luottamuksen, jota sitten pitäisi kuitenkin olla semmoisenkin kanssa, joka tulee yhteisön ulkopuolelta. Mun mielestä näitä kaikkia voi käyttää myöskin esimerkkinä teidän omasta työstä. Et sen takia tämä sanonta, että opettajia pitää kuulla, kun puhutaan opetustoimesta, mutta ei niiden pidä antaa yksinään sitä päättää, niin olen kuullut sen kotona joskus, niin se on ihan hyvä. Samalla tavalla juristia on hyvä niiden kanssa keskustella, mutta muitakin kuin juristien pitää ymmärtää se asia. Ja sitten tästä viimeisestä voisi sanoa, että tämä kansainvälistyminen, niin se toi tuolla ulkoministeriössä semmoisen hyvän opetuksen, että kaikki ei muuttunut sen takia, että ministeri oli toinen, vaan ne muuttui sen takia, että maailma oli muuttunut toiseksi. Ja tämä oppivaihehan meillä on nyt takanapäin, tai kuukausi tuon Euroopan unionin kanssa, mutta ehkä teitä lohduttaa sanoa, että se on vähän niin kuin vanha avioliitto, että voisi se toinen vähän paremmin jotkut asiat tehdä, mutta en mä kyllä eroa koskaan ajatellut. Ja se on niin kuin ehkä tuon EUn kanssa hyvä kuvaus, että moni asia niin voitaisiin tehdä paremmin meidän katsantokannastamme usein tehokkaammin, nopeammin.
Mutta sitten se, että jos sen jättäisi sen EU, niin mä luulen, että asiat tulisi aika paljon monimutkaisemmiksi. Et tässä mielessä mä sanoisin, että kun kysyt, että missä on helpointa, niin ei semmoista paikkaa ole. On vain uudenlaiset haasteet ja uudenlainen oppiminen. Ja kun teillekin tulee uusia ihmisiä työpaikoille, niin toivottavasti ne pikkuisen sekoittaa sitä vanhaa rutiinia. Se on kaikille terveellistä. Kiitos. Arvoisa presidentti, hyvät ystävät, tähän alkuun tuossa päässäni laskin, tämä on vain pieni yksityiskohta, miettisin sitä sosiaali- ja terveysministeriä 40 vuotta ja laskin, että olinko minä 16-vuotiaana. Tässä on nimittäin silloinen esihenkilöni Eeva Kuuskoski istuu tuossa ja muistin mukaan oli vähän vanhempi. Olisi tainnut olla laidunta pitää 16-vuotiaita töissä sosiaali- ja terveysministeriössä, mutta sitä on kuitenkin monia armorikkaita vuosia, sanotaanko näin, mutta hieman vähempi. Halusin vaan tässä, en itseni, vaan tämän edellisen esihenkilön takia tämän asian korjata. Joo, mielelläni peruisen 40. Noin 26 vuotta. Noin. 7. Hyvä. Niin, me siirrymme tähän arjen turvaa ja palkintojen jakamiseen. Ja meillä on todellakin, niin kuin tiedätte, säätiöllä tapana vuosittain valita arjen turvaajia, 3 kappaletta, ja he ovat aina kaupunkien, kuntien, eturivin työntekijöitä, ja myös he voivat toimia järjestöissä, niissä järjestöissä, jotka ovat kuntien ja kaupunkien vastuulla olevia palveluita tuottamassa Suomessa. Tänä vuonna, 2013, haluttiin palkita sosiaali- ja terveyssektorin työntekijöitä, ja esityksiä tuli laajasti eri puolilta Suomea, ja tänään palkitsemme 3 heistä. Luen heidän nimensä aakkosjärjestyksessä ja kerron myös ansiot, ne perusteet, millä perusteella palkitseminen tapahtuu, ja pyydän, että nousette tuohon lavalle sitten tätä palkitsemista varten. Ensimmäisenä Liisa Litseen-Linna, projektikoordinaattori Haapavedeltä. Työurallaan hän on toiminut myös Helsingin kaupungin ja Kestilän kunnan palveluksessa. Litseen-Linna tekee arvokasta työtä Haapaveden kaupungin työpolkuprojektin koordinaattorina, rakentaen yhteistyötä työhallinnon, kaupungin, yritysten ja yhdistysten kesken. Projekti aktivoi ja työllistää pitkäaikaistyöttömiä ja vajaakuntoisia. Tavoitteet on saavutettu systemaattisesti. Ja laitetaan aplodit. Ja toinen henkilö, Riitta Pohjoisvirta, projektivastaava työnohjaaja Oulusta. Pohjoisvirta on kehittänyt Oulun ensi- ja turvakodille perhe- ja lähisuhde väkivaltatyössä merkittävää uutta luovaa työtä ja toimintaa niin, että koko se kokonaisuus on siellä hyvin otettu huomioon. Sittemmin työote on levinnyt koko ensi- ja turvakotien liiton kautta valtakunnallisiksi työkäytännöiksi. Työuransa Pohjoisvirta aloitti vuonna 1977 Kuhmoisten kunnalliskodissa, Keuruun ja Kirsti Herliinin lastenkodissa. Hän toimi Vantaalla päivähoidossa ja Norjassa nuorisotyössä. Oulun ensi- ja turvakodin palvelukseen hän tuli vuonna 1985 sosiaalikasvattajaksi. Hän toimi 20 vuotta muun muassa yhdistyksen avopalveluiden sekä laitospalveluiden johtajana. Kehittämistyö on ulottunut myös eurooppalaiseen yhteistyöhön. Ja sitten Tuula Roininen, päiväkodin johtaja Siilinjärveltä. Hän on toiminut yli 30 vuotta Siilinjärven kunnan Leppäkaarteen päiväkodin johtajana, luoden ammattitaitoisen henkilöstönsä kanssa päiväkodista erittäin laadukkaan yksikön.
Leppäkaarteen päiväkoti on suoritetuissa asiakaskyselyissä saanut erittäin hyvät arviot kaikessa toiminnassaan. Erityistä huomiota on kiinnitetty heikompiosaisten lasten ja perheiden auttamiseen ja tukemiseen. Vahvaa työhön ja sen kehittämiseen sitoutumista kuvaavat muun muassa päiväkodissa jo yli 20 vuotta käytössä ollut Montessori-pedagogiikka sekä laaja-alainen erityispäivähoidon osaaminen. Hän on omalla työpanoksellaan merkittävästi vaikuttanut koko Siilinjärven varhaiskasvatuksen kehittämiseen muun muassa varhaiskasvatuksessa toteutetun useita vuosia kestäneen laatuhankkeen alullepanijana ja toteuttajana. Pyydän, Pentti Halonen, voitteko ystävällisesti tulla jakamaan palkinnot? On se. Ei muistella sitä aikaa. Täällä on jonkun nappuja. Ei ole numero. Kyllä. Onneksi olkoon. Mä en laskeskeen teidän kanssa ikävuosia, niin kyllä se on melkein niin kuin Henki sanoi. Mutta melkein lapsena on täällä. Ja tässä on taululla, joka on varmaan hyvä työpaikka. Voidaan laittaa nämä tähän, joudutaan sitten. Joo, kyllä pidetään näin. Tämä symbolinen kumarus, ja laitetaan tähän, niin mä voin kantaa nämä sitten ole hyvä teille. Ja saako yhteiskuvan? Joo. No niin. Ei ole mikään kiintiömies, vaan ihan oikein. Joo, eikun siis. Kiitos tästä. Kyllä. Just paikallislehti, juurikin näin, kyllä.